Moi, mä oon Ronja ja mä lähden tänään lenkille tonne metsään ja mä ajattelin esitellä teille vähän sitä metsää, missä mä tykkään käydä. Tämmöstä hiekkatietä tää on ja tässä on tosi hyvä juosta. Miksi mä itse tykkään liikkua täällä on se, että täällä on aina tosi rauhallista ja mä vaan tykkään liikkua metsässä. Mä oon Oona ja tää on yksi mun lempipaikoista Korpilahdella. No niin, me pelataan nyt Nallipuin tikkupeliä. NYT nyt! Voi että kumpi on? No sä voitit tohon! Joo. Me asutaan täällä Korpilahdella aika tälleen luonnon ympäröimänä. Moi, mun nimi on Jenina. Mun lempparipaikkoja on metsät ja mä tykkään tosi paljon käydä Vaskin kanssa lenkillä. Ja se on oikeastaan yksi, mikä motivoi aina lähteä sitten ulos lenkkeilemään.